Salmisen ja Riino niin tulos 0 virhepistettä, aika 51,27. Tulos edellyttää tämänhetkisellä tuloslistalla sijaan 8. Ai kuka tuli 8? Hui! Pysy selässä. No niin, jalka kiinni. Jalka kiinni, jalka kiinni, jalka kiinni. Ei mitään ongelmaa ollut. Hyvä Marika. Hyvä Marika! Numerolla 37 radalle Kumpeelen ratsastaja edustava Mia Erves, ratsulla Guardian Angel. Yeah! Ratsukot numerolla 39 Kaisa Nykänen, Nauris Kydel.